Terve, terve. Terve. Mitäs kuuluu? Onko ollut ongelmia? Joo, ei paljon. Nää on tosta pohjoisesta päin tulossa. Joo, mulla on tossa noin autokin olis, mut pitäis bensaa vai jostain löytää. Et oo sattunut bensaa törmäämään. En oo, mäkin olen löytänyt 4 autoa hyväkuntoista ja 2 avaimet. Joo, mullakin on avaimet siihen niin. Käviikö sulle kukkulu ylkeä ääni? Joo, tuli pieni haava käteen, mutta toivottavasti ei sen pahempaa. Ootko sattumoisin tupakkaa löytänyt? Joo, kyllähän mulla tossa vähän antaa. Kiitos ihan. Joo, helpottaa huomattavasti. Kyllä. Et sytkää aina, että yhden saa poltettua edes. No mulla itse asiassa niin pitäisi olla 2 sytkäriä, että mä voisin huonosti tästä tiputtaa. No ne on molemmat täynnä, et ota tosta toinen. Kiitoksia. Mut joo, niin sä tulit pohjoisesta, niin siellä ei vissiin oo mitään ihmeempää siellä pohjoisen suunnassa. Ei oo. Ajattelin isoa tietä jatkaa tohon suuntaan niinku. Joo, no mä oon tästä näin kattonut kaikki ja siitä tulee risteys oikeastaan, että vasemmalla puolella on umpikuja, että mä oon sinne telttaleirin pistynyt pystyyn, ei oikein näissä sisätiloissa pysty olemaan. Joo. Joo, niin jos sä pistyt radion kanssa päälle, niin pystyy sit keskustelemaan myöhemmin. Tai sun vissiin olikin jo radio päällä. Ei mä taas kyllä että ei sille kukaan häpetä kumminkaan. Joo. 112. Juu, 112. Onko sillä muita kuulunut? Ei oo vielä, että sä oot ensimmäinen kenen mä törmään. Joo, sama homma. Mitä haluat? Mä käväsen tossa noin niin nukkumassa siellä mun teltas, kun ei oikein sisällä pysty nukkumaan ja alkaa väsyttämään. Niin mä lähden sinne samaan suuntaan sit varmaan seikkailemaan ja tutkimaan, mihin sä oot menossa. Ei tiedäkö mitään. No. Mä taisin löytää bensa-asema. No hemmetti. 1 pumppu.
Mutta tuli ongelma. Avasin se oven, niin tuli hälyt. Juu, no ei se haittaa. Oliko se sut teltta päädyssä? Se on siitä kun jatkat tavallaan eteenpäin. Mä voin tulla vaan. Joo, siinähän sä ootkin. Mennään tänne Joo. näin. Tästä mettän läpi. Niin. Mulla olisi tulla yksi lava-auto, johon mulla olisi avaimet, niin jos mä saan tosta jotenkin Joo. bensaa, niin... Juu, no siis mulla on bensakanisteri, niin voin lainata sitä kyllä, että saadaan helppo. Jos otetaan se auto, minkä mä olin meinannut ottaa, niin aluksi tosta noin käyttöön ja ajetaan sinne autoon, mikä sulla oli tiedossa, niin saa siitä Joo. kyllä sitten niin molemmille ne autot käyttöön. Joo. Mut joo, mulla on täällä näin tällainen leiri täällä ihan niemen kärjessä, niin kun ei oikein sisätiloissa pysty nukkumaan, kun ei ole lääkitys kunnossa, niin Jaa.